No niin, entiset lupaukset CCM-konttorilla. Ja CCM Premier -linjasta ollaan tutustumassa ja mulla on kädessäni upo uusi CCM Premier -räpylä. Kimi, speksejä rällästä. Linjamalli tulee 590-sellä, 90-sellä single teillä, vähän offsetti. Eli helposti menee kiinni, saa paremmin kiinni ja kiekko pysyy siellä paremmin. Kyllä. Pussiosahan on nytten vielä vähän isompi kuin aikaisemmin. One piecenä tulee reikki. Ja kämmenessä käytetään D3O:ta, itsestään kovettuva materiaali silloin kun se saa iskun. Aika tämmönen notkeen oloinen räpsä ja hyvin samantyyppinen tässä kädessä kuin sitten noin Reebokinkin aiemmin. Kyllä. I think the game ready model with the extra foam in there, I think it feels good right away. It's pretty soft. Sitten mennään kilpeen, eli uusi CCM Premier -kilpi. Mitäs kilvessä, Kimi, on uudistuksia Reebok XLT? Isoimpana uudistuksena käytetään D3O:ta tuolla sormiosastolla. Säädettävä ranneosa, joka sitten vähän jeesaa siinä, että miten kilpeä kädessä pitää ja miten se vaikuttaa sitten sen pelattavuuteen. Ja näähän on tietenkin sitten ilmastoidut myös, että pysyy hanska kuivana pelin aikanakin ja ei tule liikaa kämmesvettistä. Kyllä, pysyy staga handussa.